Moi. Sony lähetti katsottavaksi tällaisen DualShock 4 Back Button Attachment. Ja tässä nyt sopivasti sattuu olemaan tällainen valkoinen kapula, missä tämä näkyy aika hyvin. Eli kyseessä on tämmöinen pikkuinen lärpäke, mikä liitetään tähän DualShock 4:een ja se lisää sitten kaksi nappulaa. Ja sen lisäksi tässä on tämmöinen OLED-näyttö, joka on myös sitten toimintonappula sitä ohjelmointia varten. Tämä maksaa 35 euroa suunnilleen. Ja tosiaan se asennetaan nyt sitten sillä tavalla, että laitetaan toi kuulokeliitin tohon noin. Ja sitten tämä työnnetään paikalleen noin. Ja nyt täytyy sanoa, että ekalla kertaa kun mä painoin tätä, niin tuli niinku sellainen tunne, että nyt jotain hajoo. Mutta ei se sitten hajonnut. Sitten kun vaan paino, niin kyllä se sitten toimi ok. Sitten meidän pitää laittaa tämä ohjain päälle. Ja samalla sitten käynnistää tuon pleikan, mutta siihen meidän pitäisi sikäli nyt tässä paneutua, koska se kaikki toiminta on niinku täällä. Eli tuohon tulee tuollainen pikkuinen OLED-näyttö, joka näyttää, että mihin ne nappulat on nyt mäpättyynä. Ja tällä hetkellä ne on niin, että tämä on R1 ja tämä on L1. Ja se ohjelmointi tehdään niin, että pidetään pitkään tuota pohjassa. Sitten vaan tästä kliksutellaan, että mitä sinne halutaan. Eli käytännössä tähän saa kaikki suunnat, kaikki nuo toimintonappulat ja sitten kaikki nämä päätynappulat. Ja vaikka niin, että toi on R3 ja toi on L3, sitten vaan painetaan tosta. Ja täällä on useampi muistipaikka, joita saa vaihdettua, mutta periaatteessa siis toiminta on ihan näin. Ja nyt tässä sitten on vähän uudenlainen asento tähän pelaamiseen, eli käytännössähän tämä muuttaa nyt sitten niinku keskisormet. On tietysti joku muullakin sormat, mutta keskisormi luonnollisin, niin keskisormet nappuloiksi, jolla voi nyt sitten painaa yhtä lisää. Vastaava järjestelyhän on esimerkiksi siinä Xbox Onein Elite-ohjaimessa, että siellä on kopioituna ne yhdet napit ja ne voi sitten määrittää, mitä sinne tulee, mutta tämmöistä näyttösysteemiä siinä ei ole, sen sijaan monessa muussa kyllä on. OLED-näyttöteknologia on hyvin vähän virtaista, että tämä ei sinällään juuri vaikuta tähän ohjaimen pariston tai akun kulutukseen. Pitää oikein luntata, koska mun mielestä se sanottiin täällä, paljonko se vie ja se ei kovin paljon ollut. Ottaa 100 milliampeeria, mutta varmaan silloin kun tämä on tosiaan päällä ja sehän sammuu tuosta heti ja muuten se vaan sitten yhdistää tuolta nappeja, että en usko, että tämä juuri vaikuttaa. 4096 pikselin OLED-näyttöä painaa 26 grammaa. Ja ohjeet on hyvin tiiviit, eli käytetään vaan tuo perusohjelmointi ja sitten se, että miten voi vaihtaa sitä profiilia. Sitä painetaan sekunnin ajan, niin sitten se vaihtuu, eli jos meillä on nyt tuo ykkönen tuossa, sitten painetaan sekunnin ajan. Niin sitten se ei vaihdu. Vaihtuuko? Ei se sammu. Mites toi muuten käy? Painaa yksi sekunti, mutta ei se kyllä. Ei nyt, se meni suoraan. Se meni tuohon vaihtamiseen. Tämä ei ole ihan verrattoman helppo nyt ymmärtää, että miten tämä toimii. Että jos mä nyt painan, se menee tuohon ohjelmointitilaan heti, mutta sen pitäisi vaihtaa se. Tämä pitää nyt niin kuin selvittää. Joo, default profile. Eli tuo profiilin numero vilkkuu, se on kyllä ohjelmointitilassa. Silloin on noi toiminnot, joo, ja sitten painetaan kaksi kertaa, no niin, se lukee tuolla. Sitten tuo, eli kakkonen on tommonen ja sitten kolmonen on toi, ja se vaihtaminen tehdäänkin niin kuin tuplaklikillä, eikä? Joo, koska tuossa näytetään, että paina yksi sekunti, niin se on ykkönen, sitten kakkonen, sitten kolmonen, mutta käytännössä
tuplaklikkaus vaihtaa sitä. No, selvisi nyt tämäkin. Mutta ihan jees, siellä on siis kolme erilaista muistipaikkaa, joilla voi sitten ohjelmoida. No, tässä on yksi ilmeinen haittapuoli välittömästi itselleni. Se, että kun tämä tulee tähän liittimeen, niin sen jälkeen tätä ohjainta ei voi enää ladata siinä Sonin virallisessa Pleikkari 4 ohjain laturissa, joita olen ostanut kaksi, koska on neljä ohjainta. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla deal breaker, että jos on niin kuin ostanut sen, niin sitten joka kerta pitäisi repiä tämä irti, kun haluaa ladata, ja sitten latauksen jälkeen laittaa takaisin, ärsyttävää. Joku valitti, että kun tässä on läpivienti tuolle 3,5 tuuman liitännälle, että joissakin ainakin yksilöissä sit se pätkii toi liitin. Tässä en semmoista havainnut, mutta tosiaan en pidä sitä mahdottomana, etenkin kun se liitäntä, kun se työntyy tonne noin, niin se vähän taipuu ja näin, niin saattaisin kuvitella, että jotenkin pitemmän päälle se saattaa ruveta pätkimään, ei se ole mahdotonta. Ja sitten oikeastaan, se nyt menee vähän sillain niin kuin suunnitteluperusteen ulkopuolelle, mutta mä olisin jotenkin toivonut, että tässä olisi ollut jotain makroja. Että painat tosta, niin sitten se painaa vaikka X:ää ja neliöä peräkkäin, tai L3 ja R3 tai tällä tavalla. Niin mä ymmärrän, että se saattaa muuttaa niin kuin jotain pelejä, sillä saa tehtyä niin kuin ksiittejä, mutta sellaisia ohjaimia on kuitenkin saatavilla, niin kuin missä on näitä makroja. Niin miksei tämä sitten olisi voinut olla semmoinen systeemi saman tien, kun tämä kuitenkin on erillinen mokkula, mikä pitää ostaa. Ja nyt sitten, kun sitä makroja ei ole, niin sittenhän se on niin kuin hyvin tarkkaan mietittävä sen ostajan, että mikä se mun use caseni on, että pelaanko mä semmoista peliä, jossa on ehdottoman hyödyllistä siirtää jokut napit toisaalle. Itse keksin heti sen, että nämä L3, R3 kannattaa siirtää, koska mua ainakin itteeni ärsyttää kliksutella niitä, kun se sitten aina myös helauttaa sitä tattia johonkin suuntaan, ja sitten se ei meekään sillä lailla, kun se olet halunnut tai se meni niin siististi. Joten ihan sillä tavalla, kun näen sen pointin joissakin peleissä, ei siinä mitään. Mutta olisin ehkä toivonut vähän lisätoiminnallisuutta. Ja näin ollen kokonaisuutena mun mielestä tämä laite on vähän ristiriitainen. On 35 €, se on aika paljon silleen, että kun ohjaaja maksaa, kumminkin saa tarjouksesta 45 € saa ihan hiljattain. Se on melkein ohjaimen hintainen. Ja mikä on sitten se lisäarvo, niin se riippuu hyvin vahvasti siitä, että miten sä sitä ohjainta käytät, onko se sulle siinä pelissä, mihin haluat, niin se lisäjuttu vai ei. Itse en koe, että tästä olisi mun pelaamiselleni mitään erityistä hyötyä, mutta ei sitä mitään haittaakaan ole sikäli muuten paitsi, että tämä lataushölmöys. Että se on sitten ainoastaan ton kautta se lataus tämän jälkeen. Jos sulla on käytössä se, niin ei mitään ongelmaa. Mutta niin kuin ristiriitaisten tuotteiden kanssa yleensä, niin se on se 3 tähteä, on sellainen hyvä arvosana. Silloin kun on hyvää ja on huonoa, mun mielestä vähän vastinetta rahalle, melkoisia ilmeisiä ongelmia, mutta designi on ihan fiksu. Toi OLED-näyttö on kätevä ja käyttöönotto sinällään helppoa, paitsi että toi ohjekirja oli epäselvä sen profiilivaihdon suhteen. Mutta muuten ihan mielenkiintoinen laite. Ja jotenkin niin tuossa jo kollega totesi, että ennustanee sitä, että kun tulee Pleikka 5, niin voipi olla, että siellä onkin sitten tämmöiset keskisorminappulat jo valmiina ja niillä on joku oma toimintonsa. Ei yllättäisi.